Elokuun viimeinen sunnuntai, 29. päivä vuonna 1982. Sveitsin Grand Prix keskellä Ranskaa Dijonin kaupungissa. Aurinko paistaa, on kesäinen hellepäivä. Tervetuloa mukaan seuraamaan kauden 14 MM-osakilpailua. Mukana on 26 kilpailijaa ja 15 tiimiä. Ranskalaiset Renault aika ajoin nopeimpina eturivissä, Alain Prost ja René Arnoux. Suomen ja Williams-tiimin Keijo Keke Roosberg ruudussa 8. Dijonin rata on lyhyt syherö, pitkä pääsuora, jonne aivan pian lähdetään lämmittelykierroksella. Muu osuus täynnä mutkaa. Pituutta vain 3,8 kilometriä. 2 viikkoa aiemmin nähtiin huima jännitysnäytelmä Itävallassa Österreich-ringillä. Silloin voittoon ajoi Italian Elio De Angelis. Keke Roosberg hävisi hänelle vain renkaan mitalla ajassa 0,05. Tuo kilpailu jäi myös Keken mieleen, sillä hän nousi M-pisteissä teoreettisesti kärkipaikalle. Hän ihmetteli sitä itsekin, kärkipaikalla, mutta ei vielä yhtään voittoa. Tuolloin Itävallan kilpailun jälkeen muuan Jackie Stewart heitti huulta toteamalla, että mikäli ajat viikset, pääset vieläkin kovempaa. Nyt eturivissä voimakkailla turbomoottoreilla varustetut Renault ja siellä tuulen halkaisijana Alain Prost ja hänen imussaan René Arnoux. Prostille tämä on uran 40. kilpailu. Voittoja on tullut uralla jo 5, tällä kaudella 2. Ja mukana kommentaattorina myöskin Erkki Mustakari. Tämä kausi on ollut varsin dramaattinen. Didier Pironihan johtaa MM-sarjaa ennen tätä kilpailua, mutta hän ei ole mukana, loukkaantui erittäin pahoin Hockenheimissa. Se on totta, Matti, ja tuo dramatiikka saattaa merkitä sitä, että nuo miehet, jotka pystyvät vielä ajamaan nämä kauden jäljellä olevat osakilpailut, ovat ne miehet, jotka nyt sitten taistelevat tämän kauden maailmanmestaruudesta edellyttäen, että se porukka ajaa näissä loppuissa kisoissa maaliin asti. Muussahan tapauksessa niin on mahdollista sekin, että Didier Pironi 39 pisteellä saattaa olla mies, joka kruunataan kauden päätyttyä maailmanmestariksi, mutta kieltämättä täytyy olla realisti ja todeta, että aika lailla epätodennäköistä se on. Mutta mikä tässä kaudessa on ollut toistaiseksi mielenkiintoista on se, että sarjassa on peräti 9 eri voittajaa eri kilpailuissa. Ja jos katsellaan näitä voittojen määriä, niin siellä on tällä hetkellä Didier Pironilla niitä voittoja on 2, Alain Prostilla, John Watsonilla ja Niki Laudalla niin ikään kullakin 2 voittoa. Sitten näitä 1 voiton miehiä on Elio De Angelis, Ricardo Patrese, Nelson Piquet, René Arnoux ja Patrick Tambay. Eli kyllä on ollut aivan poikkeuksellisen tasainen sarja myöskin tällä lailla arvioiden, koska niin moni eri mies on päässyt nauttimaan tuosta oman maansa kansallislaulun kuuntelusta tuolla korkeammalla palkintokorokkeella. 27-vuotias ranskalainen Renault Turbo-auton kuljettaja Alain Prost asettautuu omaan lähtöruutuunsa Dijonin radalla. 3,8 kilometriä on siis mittaa. Ja mielenkiintoinen yksityiskohta, Matti, se, että vaikka tuossa aika-ajossa Ferrarin Patrick Tambay ajoi 10. lähtöruutuun, niin syystä tai toisesta hän ei ole nyt mukana tässä lähtöruudukossa eikä lähde tähän kilpailuun lainkaan. Me tiedä ihan tarkkaan, mikä tuo syy on, mutta jonkinlainen siellä näkyy tuo 10. ruutu tyhjänä. Ja näin ollen, niin Patrick Tambay ainoana Ferrari-kuljettajana ei osallistu tähän kilpailuun ja nyt on nähty hetki. 34-vuotias Keke Roosberg ruudussa 8 ja sitten lähdetään liikkeelle. Ennakkoasetelmissa Renault ovat todella vahvassa iskussa turbomoottoreilla. Siitä lähdetään, niin kuin näkyy, kyllä Renault saavat erittäin hyvän lähdön, mutta sieltä keskeltä ampautuvat myöskin Niki Lauda McLaren Fordilla ja rinnalla oli myöskin Andrea de Cesaris punavalkoisella Alfa Romeolla. Tulevat myöskin haastamaan vahvasti, mutta Keke saa jo erittäin hyvän lähdön autolla numero 6 ja nousee jo tuossa vaiheessa 5. käsittääkseni erittäin hyvän startin. Ottaa Keke Roosberg tuolla vaalean vihreällä Williams-autolla ja ampautuu siihen haastajan rooliin. Tässä nähdään tämän Dijonin radan hyvin vaikea ja korkeuserojakin löytyy. Tämä ratahan sijaitsee noin 400 metriä merenpinnan yläpuolella ja sieltä tullaan mäen harjanteelta, laskeudutaan jo alas ja kaarrellaan tätä niin sanottua takalenkkiä. Yhtään paikkaa ei ole, missä kuljettaja pääsisi lepuuttamaan itseänsä tuolla takaosalla. Sen sijaan pitkä pääsuora antaa pienen mahdollisuuden hengäistä rauhassa. Renault, Alain Prost, René Arnoux.
Ja kyllä näyttää Matti siltä, että nuo autot, joissa nuo turbomoottorit antavat kyllä sellaista potkua tuohon eteenpäin menemiseen, niin nimenomaan Renault parivalikon kohdalla näyttää nyt selvältä se, että he pystyvät hyödyntämään tuota muiden edessä ajamista. Ja nyt siinä taistellaan Renault-miehet keskenään johtopaikasta. No, ei vielä tapahtunut sen kummempaa ohitusyritystä, mutta hyvin näyttävät Renault liikkuva, eikä huonosti tule myöskään Ricardo Patrese sieltä Brabham BMW-autolla, jossa niin ikään on turbomoottorinen kone autossa. Ja täytyy kuitenkin muistaa, että tätä kautta on leimannut hyvin paljon nimenomaan tämä turbokoneet vastaan vapaasti hengittävät koneet. Ja voitaisiin jopa sanoa, että peli ei ole siinä mielessä ollut ihan reilua tällä kaudella. Että kyllä se kieltämättä on melkoinen etu. Jos nuo turbomoottoriset koneet vain kestäisivät, nimittäin heidän ongelmana on ollut nimenomaan tuo epäluotettavuus ja niin kovaa liikkuvia autoja, kun nuo turbomoottoriset autot ovatkin, niin nimenomaan tuo epäluotettavuus on liian usein tämän kauden aikana koitunut heidän turmiokseen. Kovaa taistelua käydään siellä takana myöskin. 6. lähtöruudusta ampautui mukaan 30-vuotias brasilialainen Nelson Piquet. 3. ruudusta tallitoveri 28-vuotias italialainen Riccardo Patrese BMW Brabham autoilla. Ja siellä on kovaa taistelua juuri heidän kesken. Kumpi sieltä pidemmän korin ottaa. Patrese pitää vielä tuon oman paikan tuossa, mutta Piquet haastaa vahvasti. Ja tässä näkyy juuri näiden 1,5 litran koneella varustettujen turbomoottoreilla varustettujen Renault-autojen voima. Tämä rata ei ehkä parhaimmillaan ole näiden turbomoottorilla varustettujen autojen rata. Täällä on niin paljon hitaita mutkia, että tuo turbon 100 hevosvoiman tehoetu ei ehkä ole niin hyvä, mutta kyllä tässä vaiheessa näyttää vahvalta. Katsotaan miten kilpailu vanhenee. Se on ihan totta ja nimenomaan tuolla pitkällä suoralla lähtömaalisuoralla tuo turbomoottorin etu, niin sen pystyy parhaiten hyödyntämään, mutta tämä syheroosuus on sitten se, jossa nuo vapaasti hengittävät autot pystyvät aika hyvin kamppailemaan kyllä näitä vastaan, kunhan vaan pitäisivät huolen siitä, että tuo kärki ei pääse liian kauaksi karkuun. Et kyllä siinä on Niki Laudalla ja Andrea de Cesariksella, Kekellä, Keken tallikaveri Derek Daleylla ja kumppaneilla niin töitä ihan siis kädet täynnä pitääkseen tuon eron tuonne kärkeen edes kohtuullisen pienenä. Kyllä sen edelleen Brabham-miehet taistelevat ja Nelson Piquet tunnistaa siitä, että hänen kypärässään on enemmän punaista väriä kuin Patresen kypärässä. Näytti siltä, että siinä Nelson Piquet siirsi itsensä kolmanneksi. Aivan oikein, ja Keke Roosberg on tässä vaiheessa 6. Brabhamit ovat myöskin näitä turbomoottorein varustettuja autoja ja näin ollen turbopelit ovat nyt ensimmäisenä, toisena, 3. ja 4. mutta hyvin lähellä Brabhameita ovat sitten tämä punavalkoinen Niki Lauda, joka tulee sieltä Brabhameiden takana. Tässä menee René Arnoux ja sieltä tulee sitten Piquet, Patrese ja tuossa tulee Niki Lauda punavalkoisella. Keke on aivan hänen imussaan jo kiinni. Hienosti menee Keke Roosbergilla, Iisalmen suurella miehellä ja tuossa näkyy sitten järjestys 2 ajetun kierroksen jälkeen. 8. ruudusta Keke on pystynyt nousemaan jo 6. Ei paha, näyttää hyvältä. Oli mielenkiintoista keskustelua ja ajatusten vaihtoa Keke Roosbergilta ennen tätä kilpailua, kun tallin valmistelevassa kokouksessa insinöörien kanssa tutkittiin, miksi auto aliohjaa. Siinä palaverissa tehtiin päätös, rohkea päätös. Laitetaan autoon etusiipi, mikä oli hyvin ainutlaatuista. Keke kertoo, että hän ei edes muista milloin viimeksi he ovat käyttäneet Williams-autossa etusiipeä. Sen sijaan näillä turbomoottoreilla varustetuilla autoilla etusiipi näyttää olevan vakiona, niin kuin näistä Renault hurjista peleistä pystymme havainnoimaan, samoin Brabhameilla, mutta Williamsilla, joka käyttää 3 litran Ford Cosworth-moottoria, vapaasti hengittävää moottoria, niin tälle radalle tämä etusiipiratkaisu on ollut hyvä. Ja vielä tässä ennen kilpailua sunnuntai-aamuna ajetussa vapaissa harjoituksissa Williamsin mekaanikot huomasivat, että siellä on ensimmäinen konerikko tiettävästi tulossa. Kuka mahtaa olla? Taitaa olla Tyrellin auto. Joko se on Tyrellin auto tai sitten se on ensin Ford-auto. Katsotaan nyt. Viittaisin siihen, että kyseessä on ensin Ford-auto ja kuljettaja Roberto Guerrero, argentinalaiskuljettaja, jolla nyt näyttää vähän siltä, että
tämä kilpailu jää vain 4 kierroksen mittaiseksi ja ikävä juttu hänen kannaltaan. Niin olin vielä jatkamassa tuosta etusiivekkeistä, että vapaiden harjoitusten aikana, eli warm-upin aikana, siellä tapahtuu jälleen tiukkaa taistelua, kun Niki Lauda taitaa olla tiukoilla siellä. Vapaiden harjoitusten aikana huomattiin, että Brabham aivan viereisessä pilttuussa Williamsin lähellä laittoi myöskin siivekkeitä, kun huomasivat, että Williams on siirtynyt etusiivekkeiden käyttöön. Ja sitten vähän kauempana huomattiin myöskin, että Lotus Tallin puolella tehdään samanlaista työtä. Ja Lotus Tallin kuljettajina ovat tässä kilpailussa Elio de Angelis ja Nigel Mansell. Yksi mielenkiintoinen lisä oli myöskin tässä valmistelevassa kokouksessa rengasvalmistajan kanssa. Ja nyt on siellä pahasti, mennään jo reunamille. Brabham Tallin autoko siellä, onko Piquet, jonka renkaiden kulumiset ovat jo siinä tasossa, että auto ei pysy oikein valkoisten viivojen välissä. Niin, päätettiin niin, että otetaan sekarengastus, mikä oli ainutlaatuista ja harvinaista, mutta vapaiden harjoitusten aika-ajoin ja sunnuntain warm-upinkin perusteella tällainen ratkaisu Goodyearin puolelta tehtiin. Ja Williamsiin asennettiin Keke Rosbergin autoon oikealle puolelle pehmeät renkaat ja vasemmalle puolelle kovemmat renkaat, mikä on sinänsä hyvin ainutlaatuista sekarengastus. Ja siinä menee Keke Rosberg. Hän on pystynyt nousemaan. Siellä Derek Daly ja täällä on sitten kovempaa taistelua. Ja siellä taitaa olla Bruno Giacomelli. Ja sitten Bruno Giacomelli tuolla Alfa Romeolla. Ja siinä on sitten yksi. Onko Andrea de Cesaris myöskin siinä jutussa mukana? Tiukkaa taistelua, punavalkoisia autojahan ovat siis Niki Laudan, McLaren, Andrea de Cesariksen Alfa Romeo ja myöskin Bruno Giacomellin Alfa Romeo. Ja mistä löytyy sitten toinen McLaren? John Watson starttasi kilpailuun 11 lähtöruudusta, että siellä on John Watson on niitä miehiä, joka taistelee kyllä tämän kauden maailmanmestaruudesta vielä aivan siinä, missä kuka tahansa muu, nimittäin John Watsonilla on noita pisteitä kasassa 30, Kekellä 31 ja kuten kerrottiin, niin Didier Pironilla, joka nyt ei ole enää mukana tämän kauden viimeisissä osakilpailuissa, niin Pironin pistessä olisi 39, eli kyllähän Watson siinä on kaikkein todennäköisimmät miehet, jotka tästä tämän kauden maailmanmestaruudesta taistelevat meidän Keke Rosbergin lisäksi on John Watson 30 pinnalla, Lauda 26 pinnaa ja Alain Prost 25 pisteellä. Kyllä siitä porukasta todennäköisesti löytyy tämän kauden Formula 1 maailmanmestari, mutta vielä on tämä kilpailu ja 2 muuta ajamatta ja vasta sen jälkeen me tiedämme. Tämän jälkeen sirkus siirtyy Monzaan Italiaan ja mistä sen tietää, vaikka tuo maailmanmestaruus ratkaisi jo tuolla Italiassa tai sitten vasta Las Vegasin päätöskilpailussa sitten myöhemmin syksyllä. Ja kyllä tuo 2 viikon takainen Itävallan kilpailu on puhuttanut nämä väliajat ennen kuin kolonna saapui tänne keskelle Ranskaa noin 300 kilometrin päähän Pariisista ja 200 kilometrin päähän Genevestä. Nimenomaan tuo maaliin tulo. Se oli huima jännitysnäytelmä, kuinka Keke pystyi haastamaan Elio de Angeliksen viimeisessä mutkassa ja vielä kiihdyttämään pienen imutuksen jälkeen tuolla maalisuoralla ja aivan rinta rinnan tullaan, että siinä todellakaan ei ollut kuin tuo renkaan mitta, pituusmitta suurin piirtein, joka erotti autot toisistaan ja ajassa se oli vain 0,05. Ja niistä asetelmista lähdettiin sitten tähän kilpailuun. Ja Kekehän oli siirtynyt teoriassa todellakin tuon Itävallan kilpailun jälkeen M-pistejohtoon, kun otetaan huomioon se, että Didier Piron ei enää pysty osallistumaan kauden kilpailuihin. Ja nyt on jännittävää nähdä sitten, minkälaisen riemujuhlan Keke tässä järjestelee. Ja pystyykö hän nousemaan jo sitten MM-taistelussa sellaiselle paikalle, että seuraavassa kilpailussa tuo maailmanmestaruus voisi olla jo plakkarissa. Siinä nyt ohjaaja tarjoaa meille kaksinkamppailua Nelson Piquet vastaan René Arnoux. Eli siinä Nelson Piquet koko ajan hiilostaa René Arnouta, edellä ajavaa Renault Arnouta. Ja vaikuttaisi ainakin tässä kohtaa siltä, että Piquetin auto on aavistuksen verran nopeampi, kun hän vaan kerkiää siihen riittävän lähelle, että pystyy sitten hyökkäämään ja yrittämään ohitusta. Ja aika hyvin Kekekin muuten seuraa siinä Nelson Piquetillä. Itse asiassa jos verrataan näihin miehiin täällä, Ricardo Patrese ja oliko siinä Niki Lauda, niin jos heihin verrataan, niin Keke kyytyy aivan hyvin kohdallaan tässä kohtaa. Sveitsin Grand Prix ajettiin kaiken kaikkiaan
Aiemmin 5 kertaa, nyt on 6. kerta. 5 kertaa 50-luvulla Bremgartenissa. Pitkällä 7,2 kilometriä pitkällä, hyvin vaarallisella radalla, puiden ympäröimä, ei suoria, vain mutkia, sinänsä hyvin ainutlaatuinen rata. Ja nyt sitten tämä pitkän tauon jälkeen, syystä että aikanaan Le Mansissa oli tämä vakava onnettomuus, jossa 80 ihmistä kuoli vuonna 1955. Sveitsissä kiellettiin moottoriurheilu, mutta nyt sitten vuonna 1982 päätettiin ajaa Formula 1 Sveitsin Grand Prix, ei kuitenkaan Sveitsin maaperällä, vaan rata vuokrattiin naapurimaasta Ranskasta, eli täältä Dijonista, ja siinä menee keke numerolla 6. Ja nyt ajetaan siis Sveitsin Grand Prix todellakin ranskalaisella maaperällä, ja tämä piirtyy historiaan ilman muuta. Jännittävänä tapahtunaa ja Piquet tulee! Kyllä, ja ohittaa René Arnoux, nousee 2. Tästä tulee vielä mielenkiintoinen taistelu, ja kuinka kaukana on sitten Williamsin auto vapaasti hengittävällä Fordin moottorilla. Loppujen lopuksi edellisissä vähän laajemmissa kuvissa, missä näimme tämän parivaljakon takana tuota rataa vähän pitemmän matkaa, niin siellä kyllä näytti Keke olevan edelleen aika lailla hyvin kyydissä mukana, mutta nyt nämä kuvat eivät sitä meille valitettavasti paljasta. Sen verran tiivistä kuvaa meille tarjotaan, mutta aika hieno ohitus Nelson Piqueltä, ja täytyy huomata, että ehkä tällä radalla tuo nimenomaan tuon pitkän lähtösuoran jälkeen ensimmäinen mutka ja siinä jarrutuksessa. Ehkä se on se ylivoimaisesti paras paikka ohittaa, ja niitä ehkä meille tarjotaan ja toivon mukaan tarjotaan vielä runsaasti tämän kilpailun aikana. Kaiken kaikkiaan ajetaan 80 kierrosta tällä vajaat 4 kilometriä pitkällä radalla. Siitä tulee 304 kilometriä ja siinä on Keke. Joo, aika hyvin tulee Keke siinä. Vauhdikkaasti. Ja kohta on Kekevuoro sitten puolestaan hiostaa René Arnouta. Ja siinä melkein näkyy tulokset. Kyllä. Ja täällä menee sitten kilpailua johtava Alain Prost. 27-vuotias ranskalainen, joka on jo toistaiseksi vielä lyhyen Formula 1-uransa aikana jo saanut lisänimen professori sen takia, että mies viettää niin valtavan paljon aikaa noiden insinööriensä kanssa pohtiessaan sitä, miten tuosta autosta saisi aina vain suorituskyvyltään paremman ja paremman. Ja näillä vaikuttaa nyt siltä, että tämä mies on nyt menossa kotimaan kamaralla. Tosiaan on nimeltään Sveitsin GB, niin kohti kauden 3. voittoa. Ainakin tässä kohtaa se siltä vahvasti vaikuttaa. Ja Alain Prost on niiden miesten joukossa, joilla todellakin on tällä kaudella jo 2 voittoa lakkarissa. Nuo 2 edellistä voittoa tulivat itse asiassa kauden 2 ensimmäisessä kilpailussa. Eli ensimmäinen voitto tuli Etelä-Afrikan Kialamissa ja toinen sitten perään Rio de Janeirossa tuolla Brasilian helteisellä, mikä se nyt on, Rapakua sinne suuntaan radalla ja siellä tuli tuo Prostin toinen voitto. Sen jälkeen on ollut vähän hiljaisempaa Alain Prostilla. Itse asiassa meni niin monta kilpailua, että vastakauden 10. kilpailu, joka ajettiin tuolla Brands Hatchissa Englannissa, niin sieltä tuli sitten seuraavan kerran Prostille pisteitä 6. sijasta, 1 vaivainen piste. Ja Paul Ricardin radalla sitten aikaisemmin kesällä niin 2. sijasta 6 pistettä. Eli siinä on Prostin pistesaldo, eli yhteensä tällä hetkellä ennen kuin tämä kilpailu käynnistyi 25 pinnaa. Mutta nyt näyttää siltä, että Alain Prost on matkalla kohti tämän kilpailun voittoa, kun kierroksia vielä toki kovin vähän ajettu ja niitä on runsaasti vielä jäljellä. Ja tiedetään, niin voitosta saa 9 pistettä, kakkosijasta 6 pistettä, kolmosijasta 4 pistettä ja sitten nuo viimeiset sijat, eli 4, 5 ja 6 antavat pisteitä 3, 2 ja 1. Täytyy palata vielä tuohon Didier Pironin onnettomuuteen Hockenheimin vapaissa harjoituksissa lauantai-aamun sateessa. Kun katsotaan näitä autoja, mikä se rakennelma on, keula on hyvin lyhyt. Kuljettajan jalat työntyvät aivan tuohon etusiivekkeen kohdalle ja sitten sen jälkeen kuljettajan takana on valtavasti muuta massaa. Siellä on suuri polttoainetankki, siellä on paljon tilaa vievä moottoriratkaisu ja niin päin pois. Muistan itse Hockenheimissa tuon Pironin onnettomuuden vielä, siis muutama kilpailu sitten. Olin ensimmäisten joukossa, kun pääsin juoksemaan vielä radan yli
autoja väistellen, kun näimme sen onnettomuuden kuvaajani kanssa. Ja olimme ensimmäisten joukossa. 2 ensiapumiestä ehti ennen meitä, mutta pääsin seisomaan suoraan Didier Pironin auton edessä. Ja täytyy sanoa, että kyllä olin todella järkyttynyt siitä. Se oli aivan, auto savuaa vielä. Ja pelastusmiehiä on tulossa koko ajan lisää ja jonkin aikaa kesti ennen kuin meidät heitettiin siitä pois. Ensin niin kuin suuri epätietoisuus siitä, että mitä on tapahtunut. Kunnes sitten ihan vierellä vasta näin auton numeron ja pystyin kypärästä tunnistamaan Didier Pironi. Ja jalat oli, niin kuin tällaisessa tilanteessa näillä autoilla, kun mennään suora törmäys seinään, niin jalat menee aivan muussiksi ja ikävä kyllä hänen loukkaantumisensa oli alaraajojen osalta niin erittäin vakava. Siinähän on aikaisemmin niin 70-luvun, 60-70-luvun suuri tähti Jackie Stewart on jo puhunut siitä, että silloin kun he ajoivat, niin kuljettajat istuvat periaatteessa keskellä autoa ja vaara jalkojen loukkaantumiselle silloin oli vähäisempi kuin tänä päivänä. Kun katsotaan näitä kuvia, missä nähdään, että kuljettaja istuu niin lähellä nokkaa kuin suinkin mahdollista ja jalat on tuon auton etuakselilinjan etupuolella. Tuommoisella autolla kun täräyttää kovaa seinää päin, niin ei mikään ihme, että sillä saattaa jalat saada kipeitä. Ja nyt on käynnistynyt varmasti sellainen keskustelu, että tuolle ongelmalle täytyisi jotain tehdä. Saa nyt sitten nähdä. Se on tietysti aikamoinen iso muutos autojen suunnittelijoille ja sille suunnitteluprosessille, millä näitä autoja suunnitellaan. Ja saa nähdä sitten, tuleeko siitä koskaan mitään. Mutta Jackie Stewart, mies, joka itse aina pisti tuon turvallisuusasian etusijalle, niin on paljon puhunut tuon asian puolesta, että jotain asialle täytyisi tehdä. Eli jollain lailla suunnitella näitä autoja eri lailla, mutta se on sitten sen ajan murhe, tapahtuuko sille rintamalla jotakin. Käydäänpä läpi vielä myöskin Keken kautta linjan. Ensimmäinen vuosi Williamsilla, takana Fittipaldin raskaat kokemukset, Tolemanin ja niin päin pois. Ei tainnut Tolemani olla, vaan Theo Jipin autolla suuri skandaalimainen hieno saavutus sateisella radalla aikanaan, missä Keke teki varsinaisesti tuon läpimurtonsa. Mutta nimenomaan tämä vuosi on ollut varsinainen jackpotti, mistä varmasti niin kuin suomalainen formulahistoria saa alkunsa ja on jo saanut alkunsa. Suuri suomalainen formulahistoria. Etelä-Afrikan kilpailusta Keke ajoi siellä ensimmäisen kilpailunsa Williams Fordilla ja nyt on menossa 14 osakilpailu. Prost heittää sinne nopeimman kierrosajan, mutta Keken kausi, hän on ollut 3 kertaa toinen, 2 kertaa 3, 1 kerran 4, 2 kertaa 5 ja 3 kertaa hän on joutunut keskeyttämään. Kerran hänet on yhteen ajon vuoksi hän on ajanut sivuun, kerran on hajonnut vaihdelaatikko ja 1 kerran polttoainejärjestelmä ja sitten on kerran hylätty. Niin kuin Erkki Mustakari jo mainitsi tuon Brasilian kilpailun, Keke oli siellä maalissa toinen, mutta hänet hylättiin ja Prosthan siellä oli sitten voittajana tuossa kauden toisessa osakilpailussa. Kyllä, ja se Keken hylkääminen nosti siellä John Watsonin kakkoseksi ja siellä sitten 3. miehellä palkintopallilla keikkui britti Nigel Mansell, joka on ajanut toista täyttä kauttaan Formula 1. Britit ovat olleet vähän ristiriitaisia antaessaan lausuntoja Mansellista. Mansell on vähän sellainen härkämäinen tyyppi, joka ruuvatessaan ruuvian seinään ei paljon välitä siitä, onko siinä jengoja tai ei, vaan se yleensä menee kuuleman mukaan siihen seinään se ruuvi, mutta aika ei ole näyttänyt jonkinlaisia leimahduksia siitä osaamisesta, mitä hänellä on, mutta hänen tallikaveri Lootuksella on kuitenkin Elio De Angelis on kuitenkin kerännyt pisteitä huomattavan paljon enemmän tämän kauden aikana. Elio De Angeliksella noita pisteitä on 22, kun Nigel Mansell joutui vielä toistaiseksi tyytymään 7 pisteeseen, jotka hän on ottanut tuolta kauden toisessa kilpailussa, todellakin sanon kolmannella siellä tuolla Brasilia Rio de Janeirossa ja sitten kauden 6. kilpailussa Monacossa. Siellä Mansell oli hienosti maalissa 4. Mutta pettymysten täyteinen viikonloppu Mansellille tässä vaiheessa, kun tulee ensimmäinen auto, tulee sinne renkaiden vaihtoon. Bruno Giacomelli käsittääkseni. Bruno Giacomelli, kyllä.
Alfa Romeolla. Alfa Romeolla. Ja tässä nähdään, kuinka korkealla hän istuu. Jarrut savuaa pahasti. Niin oli sanomassa Nigel Mansell. Pettymysten täyteinen viikonloppu. Starttasi kilpailun viimeisestä lähtöruudusta. Ruudusta 26. Siinä Bruno Giacomelli. Korkealla istuu Bruno. Kyllä siellä jarrut savuavat vielä aika iloisesti. Ja ei muuta kuin uudelleen radalla. Sieltä hän pöllähtää tuolta valkoisia viivoja leikaten. Tulee sieltä radalle ja tuleeko hän tuohon McLaren kuljettajan eteen, käsittääkseni John Watsonin eteen, vai oliko niin, että Niki Laudan eteen, ja hän on sitten jo kierroksella jäänyt, aivan varmasti jää kierroksella, koska tämä on hyvin lyhyt rata ja kierrosajat aikaa jossakin olivat vähän reilun minuutin. 1:01,380 oli Alain Prostin paalupaikka-aika. Ja siellä nähdään, 18 kierrosta on ajettu, enää 60. Ja Keke on hienosti haastajan roolissa 4. Lauda 5. Kaksinkertainen maailmanmestari Niki Lauda tuossa vaiheessa 5. Mukana 2 maailmanmestaria. Numerolla 1 ajaa tässä kilpailussa tässä vaiheessa toisena Nelson Piquet. Kauden 81 Formula 1 maailmanmestari. No, siellä on edelleen René Arnoux, pysyy jollain lailla kyllä vielä Nelson Piquetin kyydissä mukana, mutta vaikuttaisi siltä, että tuo ero ensin alkuun se kasvoi, mutta on nyt ihan jymähtänyt suurin piirtein sille tasolle, mitä se nyt tällä hetkellä on. Ja niin ikään Keken paikka tuolla Arnoux takana niin on niin ikään vähän niin kuin jymähtynyt nyt nämä tilanteet tällä lailla paikoilleen, ja saa nähdä, voi olla, että tässä nyt kuitenkin odotellaan noita ensimmäisiä varikkopysähdyksiä, ja se saattaa olla tietysti yksi syy siihen, ja nyt paljon riippuu se, että kummosilla renkailla miehet siellä tällä hetkellä rataa kiertävät, kuinka hyvin tuo ja kuinka paljon tuo syheroosuus syö tuota rengasta, ja jos siellä nyt siltä osin kaikki on hyvin, niin silloin ei välttämättä tarvitse tässä kohtaa vielä suurta varikolle menoa. Nythän eletään aikakautta, jossa tämä auton aerodynamiikka on omalla tasollaan, eli auton reunoilla pitkällä sivulla on maata laahaava joustovarainen reuna, joka sulkee ilma-alan tuonne auton alle. Se on hyvin mielenkiintoinen elementti, joka on ollut jo useamman vuoden ajan. Ja tämä on vuoden 1982 huippudesign ja huipputeknologiaa. Ja se on hyvin kestävää vanerilaatua. Kova ääni siitä lähtee, kun auto tulee tuonne varikolle, kun siinä ihan selkeästi puuosa tai tämmönen kovempi puuosa, mitä se sitten ihan onko titanilevyä vielä siinä alla, mutta laahaa kuitenkin asfaltin pintaa. Mutta sivut on suljettu sillä tavalla, että auton alla oleva ilma ei pääse pakenemaan missään vaiheessa. Nyt numerolla 7 John Watson. John Watson tulee renkaiden vaihtoon ja tankkaukseen. 36-vuotias britti. Ja uutta sileäpintaista sinne alle. Ja siellä käydään nyt sitten keskustelu. Napsastaan tuo piuha kiinni ja sitten piuha irti. John Watson tulee palaamaan radalle sieltä, mutta putoaa luonnollisesti tuosta kuumimmasta kärjestä pois. Aika-ajoon eivät selviytyneet sellaiset, tai aika-ajon jälkeen itse kilpailun eivät selviytyneet muun muassa Fittipaldin Chico Serra. Suomessakin ja Ahvenistolla Keken kanssa kilpailut. Tommi Bruno, Theodor Ford kuljettaja ja Mauro Baldi, Aerosport-kuljettaja. Samoilla pensoilla mennään siis loppuun asti, vaihdetaan vain renkaat tuossa, ei tankata. Tosin hämärä mielikuva on siitä, että jossakin vaiheessa oli tulipalo tuossa Keken autossa tankkauksen yhteydessä Brasiliassa. Mutta aika näyttää meille sen, että tuleeko näitä tankkauksiakin vielä, vai ovatko ne sitten tulevaisuuden asioita.
Joo, tuossa kun John Watson kävi, niin siinä vain renkaat vaihdettiin hänen autonsa. Ja täällä jatkuu tiukka vääntö. Tässä on nyt näitä kierroksella ohitettavia kiusaamassa näitä Renault-kuljettajia ja se vähän tekee elämän vähän vaikeammaksi. Siinä kohtaa Alain Prostille miehelle, joka ajaa kärjessä. Siellä pitäisi vähän selvemmin antaa näille ohitettaville niin tietoa siitä, että takaa tulee kilpailua johtava kuljettaja, eikä tehdä sitten tuota ohittamista niin vaikeaksi. Ranskalainen Jean-Pierre Jarier Osella-tiimin kuljettajana. Tässä vielä nähdään sitten Watson vielä varikolla. Nyt on pakka täysin sekaisin, kun kuljettajia tulee tuolta varikolla ja samoin sitten vielä kierroksella varvataan. Mutta Renault Alain Prost joka tapauksessa johdossa. Nelson Piquet on siellä toisena ja Keke Rosberg neljäntenä. Siellä Arrows-auto joutuu myöskin väistämään ja antamaan tietä. Niin kuin siinä taitaa olla sitten myöskin Arrowsin auto. Jännittävää, kovaa taistelua. Kierroksella ohitettavat tarjoavat lisää draamaa ja lisää jännitettävää täällä Dijonin radalla. Dijonin kaupungin 140 000 asukkaan kaupungin reunalla rakennetulla radalla. Aivan keskisessä Ranskassa. Katsojia järjestäjien alustavan ilmoituksen mukaan noin 670 000. Tänne odotettiin jopa 80 000, mutta kun alueelle vie vain yksi tie, kaikki eivät todennäköisesti edes ehtineet tähän kilpailuun mukaan valtavien ruuhkien vuoksi. Ja näin ollen näillä mennään. Sen verran teknistä tietoa näistä moottoreista, niin eli nuo autot, joissa on turbomoottorit, ne on tommosia 1,5 litran koneita, jossa on kompressori ja sitten taas nuo vapaasti hengittävät moottorit, ne on 3 litran V8 käytännössä katsoen kaikki ja niin ikään ilman kompressoria nuo moottorit. Elikkä hallitseva maailmanmestari siellä näytti tyylikkäästi ohituksen. Kyllä. Siinä Arnoux. Siellä oli vähän kärkipään miehillä on nyt vähän ongelmaa, koska porukkaa riittää, ohitettavia riittää vaikka kuinka paljon ja täytyy katsoa, että ovatko nuo ratatuomarit koko ajan hereillä, jotta pystyisivät antamaan jonkinlaista merkkiä takaa tuleville tai ennen kaikkea niitä hitaammille kuljettajille, että takaa tullaan lujaa ja ohi pitäisi päästä. Brabham Tallillehan tämä vuosi 1982 on tietyllä tavalla juhlakausi, 20. kausi. Talli aloitti toimintansa silloin 60-luvun alussa 1962. Kaiken kaikkiaan Brabham, eli tällä hetkellä tässä näin Nelson Piquet ajamana Brabham Tallin auto. He ehtivät kilpailla peräti 394 Grand Prixtä. Pitkä ura ja Brabhamin tallipäällikkönä loistaa Bernie Ecclestone. Näin, Piquet tuo joukkoa tai tässä kohtaa vetää keltaista autoa perässään. Piquet toisena. Kärjessä menee siellä muutaman 100 metrin päässä. 27-vuotias. Kolmatta kauttaan kilpaileva Alain Prost. Nelson Piquetille tämä on jo 5. kausi. Se on hieno rata tämä Dijonin rata ja nimenomaan nämä korkeuserot tekevät sitä kovin mielenkiintoisen vaikka kuten sanoit Matti, niin ei se välttämättä ole niitä kaikkein mukavimpia, parhaimpia ratoja näille autoille, mutta kuitenkin tuo korkeuserojen kirjavuus ja sitten mielestäni myöskin tuo radan syherro-osuus tarjoaa vielä mahdollisuuden sellaiselle kamppailulle, jossa nämä vapaasti hengittävillä moottorilla kilpailevat kuljettajat, heillä on pieniä mahdollisuuksia näitä turboautoja vastaan. Ainakin vähän paremmat kuin että jos taas pelkkää suoraa loitattamista niin kuin Hockenheimin rata siellä metsän siimeksessä on. Keke on viestittänyt varikolle jo 10 kierroksen jälkeen. Etukumi
alkoi halkeilla. Heillähän on siis sekarengastus, oikealla puolella pehmeämmät ja vasemmalla puolella kovemmat renkaat. Ja siellä Keken hermo on varmasti nyt vähän kireällä, että onko tämä toimintamalli valittu sekarengastus sittenkään oikea. Varmasti miettii kovasti sitä, pitäisikö ajaa varikolla vai odottaa päällisen kumin kulumista sen verran, että syvemmältä löytyisi ehjä kumi koko pinnalle. Sinällään sekin on mahdollista Goodyearin antamien tietojen mukaan. Ainakin toistaiseksi Keke ottaa tuon riskin ja jatkaa. Ja on hyvissä asetelmissa. Nyt sitten mitä kilpailun vanheneminen tuo tullessaan. Keke on 4. Siellä äsken yksi ratatuomarista piti keltaista lippua yllä ja ei toki heilutellut sitten sen kummemmin, vaan lähinnä niin piti sitä niin kuin liikkumattomana paikallaan ikään kuin varoittaakseen jostakin edessä olevasta ongelmasta, mutta ainakaan ohjaajalle meidän näyttänyt noista ongelmista. Siellä tietysti voi olla, että siellä on joku keskeyttänyt ja ajanut autolla radan sivuun ja siitä sitten varoitetaan kuljettajaa, mutta valitettavasti ohjaaja ei ole meille näyttänyt muuta kuin tuon Roberto Guerreron konerikon tuossa heti neljän ajetun kierroksen jälkeen. Se on ainoa toistaiseksi tapahtunut keskeytys, kun kerrotaan se, että Patrick Tambay Ferrarilla ei lähtenyt kokonaan tähän kilpailuun edes lainkaan mukaan, niin näin ollen ovat ainoat miehet, jotka ovat poissa näistä kekkereistä tässä kohtaa, ja 23 autoa kiertää tällä hetkellä Dizonin rataa ympäri. Samalla kun autot kiertää, niin palautetaanpa mieliin, mitä kaikkea vuonna 1982 itse asiassa tapahtui. Mauno Koivisto valittiin presidentiksi tammikuussa. Falklandin sodan ensimmäiset hyökkäykset nähtiin maaliskuussa. Tiina Lillak heitti uuden maailmanennätyksen naisten keihäällä 72-40. Helmut Kohlista tuli Saksan liittokansleri. YK patistaa Neuvostoliittoa pois Afganistanista. Ja ensimmäinen keinotekoinen sydän asennettiin. Ja siellä nyt sitten auto numero 17. Hän on Robert Keegan. Robert Keegan Marchford-autolla, niin hänen homma päättyi siihen ajettuja kierroksia 25. Mielenkiintoista on se, että tässä kilpailussa on monta rengasmerkkiä mukana. Goodyearin lisäksi Pirelli, Michelin ja sitten Avon rengasmerkki, jota juuri Keegan muun muassa käyttää. No ei siinä vaikuttanut, että auto olisi ollut millään lailla mennyt rikki, mutta syystä tai toista on ehkä ollut vaan ulosajo ja moottori sammunut ja sillä hyvä. Ja siihen loppu herra Keeganin kilpailu tällä kertaa. Jännittäviä kaksintaisteluja. Ja kyllä täytyy sanoa, että kyllähän tämä turboautojen valtakausi niin on hyvin mielenkiintoinen. Eletään sitä vaihetta Formula 1 historiassa, että turbot ovat tulossa. Nyt eletään tämmöistä välivaihetta, että yhä useammalla tiimillä on turbomoottori tai turboahtimet tuossa moottoriratkaisussa mukana. Tässä kilpailussa, niin kuin Erkki Mustakari totesi, BMW Brabhameilla on turbot. Niin ikään on sitten Renaultlla. Renault lähtivät eturivistä. Ja sitten löytyy vielä Ferrari-autoista. Tosin Ferrarit ovat tästä kilpailusta kokonaan pois. Ja sitten myöskin Toleman. Kyllä. Hart Turbo. Kyllä Tolemanin kuljettajat Derek Borikki ja Theo Fabi. Mutta eivät kummittele tuolla kärkijoukossa millään tavalla. Vorik. Onko jopa niin, että Vorikkia ei ole näkynyt? Onko hän jopa jo keskeyttänyt? Ei vaikuta siltä. Saattaa olla muuten, että ei ole pitkään aikaan tuolla radalla näkynyt, mutta kyllä siellä ainakin toinen Tolemani vielä rataa kiertää. Ja jos näin on, että Vorikin matka olisi jäänyt kesken, niin tuo Ai kun vetää tiukassa luoksissa. Kyllä. Vaarallisen tiukassa. Siinä saamme nauttia vähän Nelson Piquetin ajotaitojen esittelyä. 4,2 sekuntia. Kyllä heillä nyt näköyhteys on tuossa toisiinsa. Joo, ja Nelson Piquet ottaa pikkuhiljaa alan Prostia kiinni.
Siellä menee Musta Lotus tuossa, jonka taakse pian asettuu sitten Alain Prost ja hakee ohituspaikkaa. Siellä on Nigel Mansell. No ja kyllä yksi syy siihen, että Nelson Piquet ottaa Alain Prostia tällä hetkellä kiinni, on se, että siellä on vähän väliä noita kierroksella ohitettavia. Ja jos Prost jää vähänkin aikaa siihen kuppaamaan siihen kierroksella ohitettavien taakse, niin sehän mahdollistaa sen, että Nelson Piquet, joka on vähän rämäpäisempi rattimies kuitenkin. Kiihko latino. Niin onnistuu kuitenkin ottamaan tuota eroa pikkuhiljaa kiinni. Kovasti pomppii autot tällä lähtösuoralla, niin kuin on aiemminkin kuvissa pystytty näkemään. Siinä nyt sitten. Siinä meni Alain Prost, tässä Nelson Piquet. Mutta rakennelmat kestävät. Auto pomppii. Eivätkä kaikki radat tälläkään kaudella 82 ole yhtään sen parempia kuin tämä Dizoninkaan rata. Ehkä nyt keskimäärin voi sanoa, että täällä on aika paljon pomppuja. Siinä he ovat. Prost, Piquet, Arnoux, Roosberg, Lauda, Patrese. 6 kärki. Aika kauaksi on Patrese jäänyt jo kohta minuutin päähän kärjestä ja kuitenkin samanlaisella autolla kiertää rataa kuin Nelson Piquet, eli siinä mielessä niin kyllä voisi italialaiselta odottaa vähän enemmän, mutta se on hienoa, että Keke on vielä, niin kuin sanotaan, nyt semmoisen etäisyyden päässä, että jos tuolla kärjessä tapahtuu jotakin odottamatonta, niin siinä on vielä hyvä asia seurata tuota kisaa. Seurata vähän niin kuin hailaivaa noita edessä ajavia miehiä. Ja nyt tulee se ohituspaikka, kuinka Prost heittää sieltä Nigel Mansellin. Ja sitten on tuo vaaleampi numerolla 19 kilpaileva. Ei ollut numero 19, koska sellaista ei ole ollenkaan. Tuolla oli kuin Raoul Boensen. Saatte olla. Prost pääsi hyvin ohitse tuossa tilanteessa ja sitten on sama kärsimysnäytelmä siellä kuvan ulkopuolella myöskin Nelson Piquetin kohdalla. Mutta ollaan jo sitten mutkaisella osuudella. Ja se on aina tappio, siellä ei kovin helposti päästä ohitse. Ja tuossa nyt näki ihan selvästi, että mies, jonka Alain Prost ohitti, niin tuo kuljettaja teki hienosti tilaa ja tuon ohituksen huomattavan paljon helpommaksi. Siinä on 3 autoa nyt Piquetin ja Prostin välissä. Siinä on yksi Ligieri, jonka tunnistaa noista sinisistä kyljistä. Numeron kanssa pitää olla tarkkana, että tietää kumpi Onko Eddie Seaver vai Jack Lafitte? Niin, kumpi heistä. Ja sitten viimeisenä kolmen joukossa tuossa välissä on britti Nigel Mansell. Ja nyt täytyy kyllä todeta se, että tuo autojen numerointi voisi tietysti olla huomattavan paljon parempi mitä se on ja näin ollen tehdä meille kaikille elämä vähän helpommaksi ja näin on kuljettajan tunnistaminen, mutta Piquet poimii Mansellin siinä. No, numerot ovat sen verran huonosti havaittavissa, että täytyy luottaa siihen, että tiedämme suurin piirtein auton värityksestä ja kuljettajan kypärän värityksestä, että kuka mitäkin autoa tuolla radalla tällä hetkellä ajaa. Näin pääsee Piquet nyt sitten. No niin, ei koko ajan ottaa kiinni viimeisen 3 kierroksen aikana. Ero on kaventunut 2,5 sekuntia. Juuri oli sanomassa, että ei ole yhtään revennyt suuremmaksi. Päinvastoin. Sieltä tulee nälkäinen brasilialaiskuljettaja, rupeaa kohta hiilostamaan ranskalaista Alain Prostia oikein tosissaan. Lähestytään kilpailun puolta väliä ja aivan varma on se, että renkaat ovat tässä vaiheessa jo hyvin kuluneet. Kyllä. Prost, Piquet, kärkikaksikko. Se on aika jännä täällä Dizonin radalla tilanne on se, että siellä on muutamat paikat, missä yleisöä on paljon, mutta sitten siellä on sellaisia rataosuuksia, joissa tuntuu, että ristin sielua ratatuomareita lukuun ottamatta seuraamassa kuljettajan edesottumuksia. Ei edes TV-kameroita. Ei niin, ja tässä kuvassa nyt nähdään, että aika hyvin väkeä on tuonne katsomoihin kuitenkin joka tapauksessa tullut ja tiettävästi kilpailujärjestäjän arvio on se, että siellä on noin 65-70 000 katselijaa nyt seuraamassa tätä kilpailua. Keke Roosbergin urahan on ollut äärettömän nousujohteista. Pitkään niistä 70-luvun alun tilanteista, ammattimaisesta ajamisesta, erilaisten formuloiden ja jopa
äärettömän kovan kilpailukalenterinkin saattelemana, milloin on saman vuoden aikana ajettu lähestulkoon perättäisinä viikonloppuna Uudessa-Seelannissa ja sitten välillä USAssa. Lennetty Macaoon, Argentiinaan, Kanadaan. Aivan käsittämättömän paljon kilpailuja yhden kauden aikana, niin kuin muun muassa vuonna 1978. Niin siinä on noin 30 kilpailua eri puolilla maailmaa. Ja nyt Lisierillä numerolla 26 Jack Laffite joutuu keskeyttämään. Keke ajoi siis vuonna 1978 Tasman Pacific-sarjassa. Niin ikään ajoi sitten Atlantic-sarjassa ja Wolffilla ensimmäiset kilpailunsa Formula 1:ssä. ATS F1 ja sitten Wolffin Formula 1-autolla. Ja siellä numerolla 25 on sitten Eddie Cheever, jenkkikuljettaja vaikeuksissa. Keken kausi jatkui Formula 1 vuonna 1979 niin ikään Wolffin tiimissä, mutta siihen mahtui mukaan sitten Formula 2 osakilpailuja, Can-Amin sarjaa Amerikassa, Kanadassa ja niin päin pois. Ja sitten vuonna 1980 tuli ennakkoon mitä lupaavin ja vahva kiinnitys Fittipaldin tiimiin. Brasilialainen Emerson Emmo pisti oman tallin pystyyn ja Kekessä pääsi toiseksi kuljettajaksi vuonna 1980. Keken ensimmäinen kilpailu tammikuun 13. päivä Buenos Airesissa. Kausi alkoi silloin samoihin aikoihin kuin MM-rallikausi. Todellakin 13. päivä tammikuuta käynnistyi silloin Buenos Airesista Formula 1 MM-kausi. Keken sijoitukset silloin eivät olleet kovin mairittelevia, mutta kuitenkin ensimmäisen ja 6 parhaimman joukkoon 6 kertaa. Ei ihan paha. Montrealissa muun muassa Keke ajoi 6. Ahvenistolla Keke kävi myöskin vuonna 80 kilpailemassa ja voitti Camaro Cupin kilpailun ylivoimaisesti. 81 oli jo sitten vähän vaikeampi. Fittipaldin kalustolla Keke ajoi, mutta milloin jäi vaihdekeppi käteen ja milloin sitten kuului pilkkalauluja kotimaisten säveltäjien ja sanoittajien toteamina ja tuntui, että joka puolelta tulee kuraa. Mutta 81 kauden päätyttyä tulee iloinen viesti. Keke Roosberg pääsee testaamaan Williamsin autoa Paul Ricardin radalle ja siitä kääntyi, voi sanoa laajasti, suomalainen formulahistoria. Käännettiin isoa lehteä ja Keke tuli suoraan Williamsille ja voittaa ensimmäisellä kaudellaan maailmanmestaruuden. Ja silti voi sanoa, että kaiken kaikkiaan vuosi 1982 oli äärettömän mielenkiintoinen ja tapahtumarikas kaikella tavalla. Ja niin kuin alussa Erkki Mustakari totesi, voittajien lista oli pitkä. Kyllä. Ennen tätä Dijonissa ajettua kilpailua, kuten sanoin, niin 9 eri voittajaa on jo päässyt kuuntelemaan korkeammalla korokkeella tuota kansallislaulua. Ja nyt sinne tulee sitten siihen saattaa tulla pieni muutos tässä, kun saadaan tämä kilpailu pakettiin. Tuleeko 10. voittaja? Aivan. Sitähän Keke on koko kauden ajan hakenut. Hänellä on vahva tuntuma siihen, että tulevaisuus on hänen. Ja milloin se mestaruus sieltä tulee, niin se on mielenkiintoista. Mutta vuosi 1982 piirtyy suomalaisen autourheiluhistoriaan suurin kirjaimin. Ja tämä on se osuus tuolla radalla, mihin ei TV-kameraakaan ole saatu paikan päälle. Joo. Siinä menee hallitseva mestari Nelson Piquet. Hänen takanaan piskuinen, temperamenttinen ranskalainen René Arnoux. Lähti kilpailuun siis eturivistä toisesta lähtöruudusta, mutta nyt on 3. Ja Keke Roosberg sitten siellä 4, mutta ei oikein kovin montaa kertaa ole saatu Kekeä näihin samoihin kuviin. Ei, mutta siinä on ihan oikeasti käynyt nyt niin, että René Arnoux on ottanut Nelson Piquetä kiinni. Täällä painaa Alain Prost
Siinä on sitten kierroksella jäänyt ja tässä tulee Nelson Piquet ja siellä René Arnoux todellakin prässä. Ja täältä tulee Keke Rosberg ja hänen takanaan Niki Lauda. Sielläkin käydään omaa taistelua ja kukaan näistä kärkikuljettajista ei ole vielä käynyt varikolla ja nyt ollaan kilpailun puolivälissä. Valtavan hienot äänet näistä autoista kantautuu ja todella kauas. Siinä taisi livahtaa Elio De Angelis. Tässä tulee Nelson Piquet, joka joutuu varvaamaan kierroksella Lotus-kuljettajan. Aiemmin jäi jo toinen Lotus-tähti Nigel Mansell. Tämän kauden kilpailukalenterissa on kaiken kaikkiaan 17 osakilpailua. Ja nyt tulee Piquet. Piquet tulee varikolle tässä vaiheessa. Näinkö oikein? Siinä menee René Arnoux ja Piquet tulee nyt varikolle. Eli Renault ottaa nyt tässä kohtaa kaksoisjohdon Alain Prost ja René Arnoux toimesta. Siellä on vipinä muutoinkin tuolla varikolla. Näin tulee Piquet omalle paikalleen. Näkyykö sattumalta missään Bernie Ecclestonia tuossa varikkomuurilla? Mutta katsokaa kuinka turbo 1,5 litran koneesta löytyy, BMW-koneesta löytyy valtavat liekit. Ja siitä lähdetään uudet renkaat alle ja hirmuisella rutinalla liikkeelle. Niin paljon kuin vaan sieltä uskaltaa kaasua painaa. Ja kun hän on maailmanmestari, hallitseva mestari, niin hänellä oli tuo reunimaisin paikka. Ja nopeasti hän täräyttää siihen, mutta ei tainnut osua suoraan siihen John Watsonin perään. Watson pystyy pitämään tuon oman paikkansa ja Piquet joutuu nyt sitten ajamaan omaa taistelua lähinnä kelloa vastaan tässä vaiheessa ja odotella kaikessa rauhassa samalla myöskin sitä, kun muut käyvät varikolla. Pitkässä jonomuodostelmassa siinä taisi mennä Patrese BMW Brabhamilla ja täällä on sitten numerolla 25. Toinen lisäkuljettaja Eddie Cheever. Joo, että kyllähän siinä aikaisemmin kun Eddie Cheever oli kuvissa, niin hän oli juuri silloin kävi ensimmäistä kertaa varikolla ja nyt on siellä toistamiseen ja ilmeisesti nyt on vähän suuremman luokan ongelmasta kysymys. Kyseessä ei varmasti ole suunniteltu varikkopysähdys, vaan nyt siellä on jotain sellaista ongelmaa, että saa nähdä pystyykö hän jatkamaan matkaa. Etusiivekkeiden kanssa tehdään siellä kovasti töitä. Ligier käyttää tänä vuonna Matran 3 litran koneita V12 myllyjä. Eli siellä pitäisi kyllä olla niin kuin kaikki asiat kohdallaan. Tehokas moottori, mutta nyt jostakin syystä ei kaikki ole aivan hyvin. No, siinä vähän niin kuin tehtiin hommia noiden ripustusten kimpussa ja nyt tällä hetkellä kun Piquet kävi tuolla varikolla, niin Alain Prost on repinyt jo 40 sekunnin johdon, mutta saa nähdä, koska Alain Prost tulee tuonne varikolle. Tuskin meitä tarvitsee kovin kauan enää sitä odottaa. Aivan, varikolle tulo, varikon läpi ajo ja kaikki toimenpiteet siellä, se on aika hidas tapahtuma. Voi hyvinkin olla, että palataan samantyyppiseen tilanteeseen. Joo, ja siinä Alain Prost ohittaa Keken tallikaverin Derek Daly. Britti Derek Daly jää siinä nyt jo kierroksella. Kyllä, jos erittäin tarkkoja ollaan, niin hyvin punatukkainen irlantilainen. Niin ollaan ihan tarkkoja. Joo, ollaan tarkkoja. Britteen saarilta. Kyllä. Hyvältä näyttävät ainakin TV-kuvien perusteella Alain Prostin auton renkaat, mutta sehän ei ole välttämättä koko totuus. Prost itse tietää, ja toisaalta kyllä TV-kuvakin on kertonut, että minkäänlaista tämmöistä holtitonta lipsumista ei ole ollut, että he ovat varmasti löytäneet autoihin hyvän optimaalisen pidon. Siinä näkyy nyt sitten paremmuus. Siellä ovat Piquet ja Patrese, eli Brabhamin kuljettajat peräkkäin. Prost, Arnoux, Renaultlla kaksoisjohto. Sitten on Keke kolmantena. 10,5 sekuntia ainoastaan. Ja samassa tilanteessa mennään. Eivät ole kärkikolmikosta kukaan käyneet vielä renkaiden vaihdossa. Ei. Ja yli puolet on jo ajettu kilpailu. Alfa Romeo jää siinä. Komeasti ja tyylikkäästi tapahtuu tuo ohitus. Alain Prost. Prostilla ei siis vielä yhtään maailmanmestaruutta tässä vaiheessa. Ne rikkaat vuodet ovat sitten
tulevaisuudessa. Laudalla on siis, Niki Laudalla on tässä vaiheessa jo 2 maailmanmestaruutta ja hallitsevana maailmanmestarina tällä kaudella ajaa Brabhamilla Nelson Piquet. Siinä mielessä tämän kauden sarja Formula 1 on mielenkiintoinen, että siellä on 3 auton valmistajaa omilla talleillaan mukana. Eli perinteinen Ferrari, joka nyt valitettavasti Pironin loukkaantumisen ja Tampeen muiden murheiden takia ei päässyt osallistumaan tähän kilpailuun, niin Ferrari on yksi autonvalmistaja, joka on omalla tallillaan mukana. Toinen on Renault ja 3. on Alfa Romeo. Et 3 tallia, jotka ovat autonvalmistajana mukana. On helppo uskoa se, että Renaultlle nimenomaan autonvalmistajana tuo valmistajien sarjan mestaruus on se suuri porkkana ja tavoite, mihin talli 100 varmasti pyrkii. Ja siinä mielessä niin Ferrari on heidän ykkösvastustajansa. Puhutaan mitä puhutaan. Ja sitten se kuka sitten vie kuljettajan maailmanmestaruuden nimissä, se on toinen juttu. Mutta Renaultin autonvalmistajana tuo valmistajan sarjan mestaruus on se kaikkein suurin porkkana. Toki sama voidaan sanoa Ferraristahan. Kyllähän Enzo Ferrari on aina todennut sitä, että se on tärkeää, että Ferrari voittaa ja ne miehet, jotka niitä autoja ajaa, niin se on niin kuin vähemmän tärkeä asia. Ja saattaa olla, että vähän tuota samaa ajattelua on yritetty takoa noiden Renault-kuljettajien päähän, että tuokaa ne autot ehjänä maaliin, niin kaikki on hyvin. Niin, kaiken kaikkiaan tähän kilpailuun oli pyrkimässä 29 kuljettajaa, joista 26 parasta selviytyi aika-ajon perusteella. Ja kun katsotaan näitä tiimejä, ketkä vuonna 1982 olivat mukana, muun muassa tässäkin kilpailussa tai tähän kilpailuun pyrkimässä. Brabhamilta 2 autoa, Tyrelliltä 2 autoa, Williamsilta 2 autoa, McLarenilta, ATSltä 2 autoa, Lotukselta 2 autoa. Siinä tilanne. Ja Keke 16,8 sekuntia. Nyt on tapahtunut jotain. Keke on jäänyt reilut 5 sekuntia enemmän edellisestä vertailusta. Ja sitten mennään vielä eteenpäin. Renault'ta 2 autoa, Marchilta 2 autoa, Fittipaldilta vain 1 auto, Alfa Romeolta 2, Lisieriltä 2, Ferrarilta 2, Arrowsilta 2 ja Tolemanilta 2 autoa. Mutta sitten on 1 auton tiimiä, Theodor, jolla Keke teki suuren vaikutuksen, voisiko sanoa urallansa suurin piirtein ihan siellä neitseellisimmässä vaiheessa. Ei ollut MM-osakilpailu. Ja sitten yksittäisinä vielä löytyy Fittipaldi, on vain 1 autolla mukana. Tosin Chico Serra ei päässyt mukaan tähän kilpailuun. Ja Ensing on myöskin 181 tyyppiä, sillä ajoi Roberto Guerrero ja hän oli kisassa mukana. Mutta on joutunut jo keskeyttämään. Kyllä jo heti 4 kierroksen jälkeen. Ja tällä hetkellä kun kierroksia on kohta noin 44-43 tulee kai kohta täyteen, niin tällä hetkellä keskeyttäneiden joukossa on tuon Roberto Guerrero. Lisäksi on Derek Warwick Tolemanilla jäänyt radan varteen. Hänellä oli moottorikko kyseessä Robert Keegan March-autolla. Hän ajoi ulos radalta ja sen takia ja kaikesta huolimatta auto ei näyttänyt menneen siinä lainkaan rikki, että ilmeisesti vaan moottori sammui ja homma loppui siihen. Raul Boesel, niin ikään March-kuljettaja, joutui jättämään autonsa tuonne radan varteen ja hänen keskeytyksensä syy oli vesivuoto. Ja sitten vielä Theo Fabi ja Jacques Lafitte. Theo Fabi Tolemanilla ja Jacques Lafitte, niin kuin näimme, jäi tuonne varikolle. Syytä meillä ei ole vielä kerrottu mikä se oli ja näin ollen niin kilpailu jatkuu ja aina. Ja nyt Keke iskee. No niin. Tulihan se paikka sieltä. 34-vuotias suomalaistähti heittää sieltä 28-vuotiaan italialaisen Riccardo Patresen ohitse. Ja tuossa saattoi olla myöskin se selitys, miksi Keke oli jäänyt. Hän oli jäänyt tuon Patresen taakse niin pitkäksi aikaa. Kyllä, sen takia tuo ero kärkeen oli kasvanut. Ja saman tien tuo ero kasvaa Patreseen silmissä oikein kunnolla. Kekellä on hyvä vauhti päällä. Kyllä, Keke menee nyt todella hyvin. Hieno sää, noin 30 asteen helle, paljon väkeä, aurinko paistaa, pieniä kumpupilviä. Mutta siellä mennään, radan pinta noin 45 astetta, eli siellä on hyvin lämpimät oltavat. Ja siinä näkyy sitten Keken autossa, kuinka siellä on aika vahva etusiipi, niin kuin myöskin on tässä Brabhamin autossa.
Näihin molempiin autoihin asennettiin siis tuo etusiipi sunnuntai-aamun lämmittelyn jälkeen. Muutamia autoja nähdään, joilla ei ole etusiipiä lainkaan. Kuten muun muassa tuossa McLaren autossa etusiipi on lähinnä tällainen hyvin erilainen. Vähän siellä auton keskirungon tai tuossa kuljettajan polvien kohdalla suurin piirtein. Näin Keke Rosberg ja jättää taaksensa Patrese. Ja onko niin, että siinä on Niki Lauda on tuossa Patresen takana tässä vaiheessa? Kyllä, juuri näin. Ja Lauda etsi ohituspaikkaa. Tuossa saattaisi olla hyvä paikka, mutta Lauda ei sitä käytä hyväkseen. Teho ei riitä. Kaksinkertainen mestari tietää, miten Dizonin radalla ajetaan. Täällä on ajettu siis viikonlopun aikana jo paljon vapaita harjoituksia aikaa. Jo rata on tullut kaikille tutuksi, vaikka tällä radalla ei tämä joukko ole koskaan aiemmin ajanut. Nyt tämä kerta ajetaan ja etukäteistiedot jo kertovat, että tälle radalle ei enää palata, joten tämä jää ainutlaatuisena kilpailuna Sveitsin Grand Prix-sarjassa viimeisenä historiaan. Ja Lauda edelleen yrittää vimmatusti Patresen ohitusta. Jälleen hän joutuu asettumaan imutukseen, mutta nyt se tulee. Patrese antaa hienosti, herrasmiesmäisesti tilaa. Joo, ilmeisesti Patresella on nyt joku ongelma, nimittäin ei hän edes yrittänyt taistella oikein tosissaan, vaan ilmeisesti ymmärsin sen, että takaa tuleva mies tulee sen verran vauhdikkaasti, että turha yritä ryppyillä ja päästi aika lailla ketterästi siitä Laudan ohitseen. Kyllähän sitä kiusaa voi tehdä jonkin aikaa, mutta joku tolkku siinä kiusanteossakin pitää olla. Jos nähdään, että takaa tuleva kaveri on selvästi nopeampi, niin siitä kiusanteosta ei ole paljon iloa sitten. Ei kummallekaan. Hienoa, saamme nyt Keke Rosbergiäkin vähän enemmän kuviin. Hän taistelee hienosti turbomoottoriin varustettujen autojen takana. Ensimmäisenä vapaasti hengittävällä autolla. Siellä vilahteli myöskin Keken tallitoveri Derek Daly. Joo, siinä numerolla 7 John Watson. Kyllä. Ja siellä kiipeää jälleen tuota korkeaa mäkeä. Ei se nyt ihan noin korkea ole, mitä tuo TV-kuva näyttää, mutta korkealle siinä noustaan. Korkeuserot kaiken kaikkiaan merenpinnasta ovat noin 450 metrin erolla matalimman ja korkeamman kohdalla. Eli tällä radalla on lyhyydestään huolimatta aika paljon korkeuseroja. Niin kuin näkyy, kuva kertoo, käydään välillä notkon pohjalla ja sitten taas kiivetään. Mutta niin kuin Kekekin on monen kertaan sanonut, että ei näitä mäkiä millään tavalla tuolla auton ohjaamossa huomaa. Siellä mennä viiletetään aivan niin kuin tasamaata suurin piirtein, että missään kohtaa ei kyllä erityisemmin kutita vatsan pohjasta, jos käydään notkon pohjalla ja lähdetään nousemaan ylös. Se on niin kuin keskittymistä 100% vain siihen ajamiseen. Ja sitten erityisesti tällä radalla, tuolla takaosalla, takasektorilla, niin on näiden mutkien hallinta. Hienosti menee kyllä René Arnoux. Siinä on, niin kuin ei René Arnoux, vaan Alain Prost. Professorin tavaramerkkihän on tämä hyvin kevyt kosketus ohjauspyörään ja pehmeä auton eteenpäin vienti. Ei repivää, riuhtovaa, hyvin pehmeää ajamista. Mutta kestääkö auto maaliin? Kestävätkö renkaat? Siinä meille jännitettävää. Alain Prost. Ja hyvin on rauhallinen paikka nyt ajaa. Ei ole ketään lähelläkään tuolla edessä, eikä kukaan pysty haastamaan pahemmin. Joka tapauksessa René Arnoux on toisena, Keke Rosberg hienosti kolmantena. Muutamin kohdin tulee selvästi myöskin pilvisempiä alueita. Muutama kumpupilvi osuu kohdalle ja se on aina selvää, että isompi pilvialue saattaa hiukan viilentää tuon radan pintaa ja antaa kenties sitten vähän enemmän pitoa niille kohdin, vai oliko se päinvastoin? Ennen kaikkea moottorille se on aina pieni helpotus, kun tuo ilman lämpötila vähänkin tulee viileämmäksi. Silloin moottori saa vähän enemmän ilmaa keuhkoihinsa ja sitä kautta niin moottori toimii vähän paremmin. Kauden 14 Formula 1 MM-osakilpailu. Tämän jälkeen vielä
jännittävät 2 kilpailua. Monza 12.9. ja kauden päätöskilpailu kaukana Kaliforniassa. Pelikasinoiden ja pelihimoisten luvatussa kaupungissa Las Vegasissa 25. syyskuuta. Tuttuja miehiä edelleen. Prost, Arnoux, Rosberg, Lauda, Piquet, Patrese. Patrese jäänyt jo kierroksen kärjelle. Aika yllättävää ottaa huomioon kuitenkin, kuinka hyvin Nelson Piquetin auto on tuolla toiminut. En tiedä sitten viittaisiko se siihen, että Patresella on jonkin sortin ongelma autossaan, mutta kyyti ei ole ihan niin kylmää kuin tuolla kärkikolmikolla. Bruno Giacomelli, italialaiskuljettaja, ei mahdu 6 parhaimman joukkoon. Eikä tämä kausi ole suuremmin riemua tarjonnut muutoinkaan Alfa Romeolle. Mutta siellä sitten omaa keskinäistä taistelua käydään. Siellä menee kuitenkin sitten, oliko René Arnoux ja hänen takanaan. Eikö siinä René... Taitaa olla Prost. Eikö se on René Arnoux? René Arnoux aivan oikein. Väijyy noita kierroksella ohitettavia, jotain 2 kappaletta siinä edessään. Arnoux on toisena ja nyt kierroksella ohitettavat jälleen hidastavat hänen menoaan. Joo, René Arnoux ja Alain Prostin erottaa parhaiten siitä, että René Arnouxlla on koko valkoinen kypärä, kun Alain Prostilla siinä on vähän sinistä ja aavistuksen verran punaistakin. Ranskan trikolorin värit on Alain Prost tuohon kypäränsä maalauttanut. Ja nytkö sieltä tullaan lentämällä sitten ohitse? Siltä näyttää. Siltä näyttää, joo. Se on nyt tapahtunut ja René Arnoux. Hyvin tarkka René Arnoux siinä vähän parantaa sijoitusta. Jos katsotaan kuljettajan autojen numeroita, niin tai säilyttää sijoituksensa ohitti kierroksella. Harmi paikka, että tuo auton numero on tuossa aivan takapyörän takana ja kun ohjaaja ei meille kovin pitkään näytä tuota takasiipeä sivulta, niin auton numeron havainnointi on hyvin vaikeeta. Alain Prost auton numero on 15 ja René Arnoux 16. Ja ellen väärin huomannut, niin siinä oli Arrowsin auto, oliko Marc Surer vai Mauro Baldi, joka tuossa ainakin toisena. Ei, Baldi ei startannut koko kilpailun, siinä täytyy olla niin, että siellä oli Marc sitten Marc Surer, joka jäi kierroksella tuossa tilanteessa. No ja Marc Surerille tietysti sveitsiläisenä olisi tietysti kivaa tässä kotimaan GP:ssä pärjätä hyvin, mutta ei se nyt ihan siltä näytä tässä kohtaa. Paikka paikoin kuvissa näkyy myöskin mielenkiintoisesti vuoden 80 tason turva-aidat. Vuonna 82 kaikilla radoilla pääasiallisena auton hidastavina elementteinä käytettiin reunamilla tällaista turvaverkkoa. Joko se oli kolminkertainen muutamin metrin välein tai sitten kaksinkertainen riippuen vähän mutkapaikoista, mutta niihin verkkoihin kun auto ajoi, niin kyllä se yleensä sitten jossakin vaiheessa pysähtyy ennen kuin se törmää teräksisiin kaiteisiin tai betonimuuriin. Se on ihan totta ja kyllähän toi tietysti oli omalla tavallaan karua katseltavaa Zolderissa, kun Gilles Villeneuve paiskautui Ferrarista ulos ja paiskautui sitten itse asiassa sen karmean näköisen kolorin jälkeen niin niihin turvaverkkoihin ja sitten mainio kanadalaiskuljettaja menehtyi sitten siinä onnettomuudessa ja siinä oli omalla tavallaan, kuinka nyt sanoisin, traagisella tavalla tuli näytille, kuinka nuo verkot toimivat silloin, kun sinne rikki menneet autot menee tai autosta ulos paiskautuneet kuljettajat. Tämä kausi on siis kaikella tavalla ollut hyvin dramaattinen. 2 kuljettajaa on jo menehtynyt. Villeneuven lisäksi Ricardo Paletti Kanadan Montrealin startissa ja sitten vielä vakava loukkaantuminen Didier Pironille Hockenheimin vapaissa harjoituksissa sateisessa ja voi sanoa jopa osittain huonon näkyvyyden omaavissa olosuhteissa. Mutta sirkus jatkuu. Nämä ovat olleet todella surullisia uutisia, mitä Formula 1 maailmasta kaudella 82 kantautui. Mutta Sveitsissä mennään. Sveitsin Grand Prix nimissä mennään, vaikkakin ranskalaisella radalla. Ja tässä on vähän tunnearvoon vaikuttavia tekijöitä myöskin tänä vuonna juuri se, että Sveitsin osakilpailu ajetaan, vaikka se Sveitsin
Sveitsissä moottoriurheilu kiellettiin vuonna 1955 tuon Le Mansin 80 ihmishenkeä vaatineen onnettomuuden jälkeen kokonaan. Ja nyt sitten vielä on ollut näin synkkä vuosi Formula 1, mutta täällä mennään. Kilpailu lähestyy aivan pian jo sitten loppumetrejään, ei kuitenkaan vielä. Jännittäviä hetkiä varmasti on tarjolla. Numerolla 4. Ryan Henton, 35-vuotias britti, ajaa tuolla tummalla Team Tyrellin autolla. Siellä vilahti kuvissa ja tuleeko hänkin nyt sitten kierroksella varvatuksi aivan pian. Tuossa menee. Ja täältä takaa tulee nyt sitten, taitaa olla Alain Prost, joka siellä on ohittamassa kierroksella Hentoni. Voi sanoa, että ikä ei kovin paljon nyt vuonna 1982 paina. Täällä on sarjassa hyvinkin paljon kokeneita kuljettajia. 35-vuotias Henton muun muassa. 36-vuotias Jean-Pierre Jarier. Ja sitten katsotaan vielä Jacques Lafitte, 38-vuotias. Ja nyt sitten Eddie Seaver. Eddie Seaver joutuu keskeyttämään. Kyllä, ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että matkaa maaliin on enää 10 kierrosta. Eddie Seaverille tuli ajettuja kierroksia 70 täyteen ja nyt on matkaa maaliin 10 kierrosta. Täydennetään vielä tätä ikäjakaumaa tässä. 34 vuotta myöskin Keke Roosbergilla ikää. Kokemus on valttia. Joo, ja miehet paranevat kuin viini vanhetessaan. Aivan oikein. Niin? Ei, kyllähän näillä autoilla ajettaessa niin kokemuksesta on valtava hyöty ja ei mikään ihme, että tuolla mitään räkänokkaisia pikkupoikia ei ole näitä autoja päässyt ajamaan, vaan kaikki ovat käyneet kovan koulun läpi, että ovat saaneet nuo ajopaikat näistä autoista ja kyllä se näkyy siinäkin, että tuo kuljettajien keski-ikä on yllättävän korkea. Aika-ajon jälkeen Williams-tiimin sisällä oli vähän ja myöskin kansainvälisen median puolelta paljonkin pommitusta siitä, kun aika-ajossa Derek Daly pääsi ohittamaan Keke Roosbergin ja siellä oli tiukkaakin kysymystä siitä, että millä tavalla peli pelataan, kun Kekellä on selvästi mahdollisuudet jopa mestaruuteen ja Daly oli sitten aika-ajossa niinkin nopea. Mutta Keke Roosberg näytti jo sitten, niin kuin hän sanoi jo etukäteenkin, että ilman muuta Derek saa antaa tietä. Ja Keke sanoi jo ennen kilpailua, että minä ohitan hänet jo ennen ensimmäistä mutkaa. Ja niinhän siinä tuli käymään. Iisalmen suuri mies on ollut aina hyvin päämäärätietoinen. Ja kyllähän sekin kertoo kaiken, että ennen tätä kilpailua Derek Dalylla oli kasassa 7 pistettä. Kun Kekellä niitä pisteitä on 31, eli kyllä se vähän määrää ton marssijärjestyksenkin aika lailla selvästi. Mitäs siellä nyt näyttää olevan? Ilmassa savua tai hiekkapölyä. Tässä olemme sitten René Arnoux kyydissä. Pilviverho joka tapauksessa ympäröi jo lähestulkoon koko alueen. Ja sitä kautta turbomoottoreilla ajavat erityisesti, no kyllä se on kaikille näille moottoreille se on suuri helpotus. Ja mielenkiintoista on nyt sitten nähdä, että missä vaiheessa Keke pystyy parantelemaan asemiaan. Tässä on nyt aika lailla pitkään ajettu hyvin jäätyneessä tilanteessa. Prost, Arnoux, Roosberg. Mutta palkintokorokkeelle ollaan menossa. Tämä näyttää todella hyvältä siinä mielessä, että palkintokorokkeella on oltu monta kertaa, mutta voittoihin ei vielä suomalaiskuljettaja ole koskaan yltänyt Formula 1 ja jonain päivänä se varmasti sieltä tulee. Siinä menee edessäni René Arnoux ja nyt hän on päässyt Hentonista ohitse. Hänkin.
Ja kaksoisjohto on Renaultlla edelleen tiukasti käsissä. Ja missä on sitten Keke? Mahtuuko Keke mukavasti vielä kenties samoihin kuviin jossakin vaiheessa? Siinä Prostin ja Arnun välinen ero on enää vajat 5 sekuntia. Eturivistä lähteneet kuljettajat hallitsevat kilpailua tässä vaiheessa. Piquet oli ainut Brabham-tallin kuljettaja, joka alkuvaiheessa pystyi sitä rintamaa rikkomaan, mutta nyt Piquet on sitten jo joutunut antautumaan Renault Arnulle. Siinä hän pääsi Arnuista ohi ja entäs nyt? Nyt näyttäisi siltä, että onko kierroksella jääneenä, onko se Ricardo Patrese? Mielestäni jos tuossa kypärässä on vähänkin punaista, niin se viittaisi siihen, että se on Nelson Piquet ja saattaa olla, että nämä miehet tällä hetkellä taistelevat sijasta 2. Mutta toisaalta kyllä Piquetkin menee aika hiljaa juuri nyt. Mikä lienee Nelson Piquetin ongelma? Siellä menee Prost ja täältä tulee nyt sitten Arnoux ja heti perään liimautuu Nelson Piquet. Mutta veikkaan kyllä niin, että Piquet on kierroksella jäänyt tuossa tilanteessa jo tälle kärkikassalla. Saattaa muuten olla. Joo, kyllä olet oikeassa. Saattaa olla juuri se tilanne. Varikkopysähdys pudotti hänen viidenneksi. Kyllä, ja sen takia hän päästi Arnoun sen verran ketterästi suuremmin estelemättä ohitseen. Mutta näitä Renault-miesten välinen ero alle 5 sekuntia. Samalla polttoainekuormalla mennään maaliin. Nyt vaan tässä täytyisi saada ystävämme Keke Rosbergin kuvia ja sieltä Keke tulee. Sieltä hän tulee, sieltä tulee ja mielestäni Keke ajaa tällä hetkellä sijalla 3. Et siellä on 2 Renaulta kärjessä, sitten siellä on Keke kolmantena ja Nelson Piquet on jäänyt syystä tai toisesta tuolle kärkikolmikolle. Kierroksella, kyllä. Ja siinä oli mielessäni myöskin Niki Lauda vielä vahvasti kuvissa mukana. Vai oliko Andrea de Cesaris? Katsotaanpas nyt mitä tapahtuu tuolla. Voi hyvinkin olla, että Niki Lauda vielä on siinä vahvasti Keken kanssa haastamassa tilannetta. Siellä menevät Renault-kuljettajat ja ranskalainen ohjaaja luonnollisesti seuraa oman maan kuljettajia, oman maan autoteollisuuden merkkituotetta. Ja näin kierrokset vanhenevat. Vähän reilu minuutti menee tuohon yhteen kierrokseen ja mitä kevyemmäksi autot tulevat, sitä nopeammin tuolla radalla mennään. Tosin renkaiden kuluminen vähän jarruttaa. Ja siellä oli nyt sitten hyvin läheltä piti tilanne. Ohituspaikka Prostille. Siinä Arnoux. Lähellä mennään. Ja heidän välinen eronsa on vain 4 sekuntia. Kyllä. Kaksi Renault-tallin autoa. 10 kierrosta jäljellä. Nyt on 10 kierrosta jäljellä. Kyllä. Jännitys tiivistyy. Kyllä, edelleen 2 Renault-kuljettajaa kärjessä. Kyllä, ja tässä kohtaa voin kuvitella, että tuolla yleisö on aika lailla mielissään. Ollaan kuitenkin Ranskan maaperällä ja Renaultlla nyt hieno kaksoisjohto, kun on 10 kierrosta matkaa maaliin. Jännittäväksi tämä menee. Kaiken kaikkiaan ajetaan siis 80 kierrosta. Ja edelleenkin ranskalaiset autot paahtavat siellä kärkipaikalla. Jälleen kierroksella ohitettava, jälleen punavalkoinen auto. Onko se Watson vai ei? Se on Alfa Romeo, joka siinä ohitettiin. Ja täältä tulee sitten Keke Rosberg. Ja ei ole Keke kaukana enää Renault-kaksikosta. Ja siellä takana on Piquet tuossa, mutta Kekekin on hänet ohittanut jo kierroksella. Kyllä. Nyt saadaan pikkuhiljaa nauttia vähänkin myös Keke Rosbergin ajolinjoista. Ja nyt olisi kiva näyttää, jos ohjaaja näyttäisi meille, että mikä tuo miesten välinen aikaero todellisuudessa tällä hetkellä tuolla radalla on. Tässä tulee mielestäni Alain Prost. Siellä tulee René Arnoux tässä valkoisessa autossa.
Ja seuraava on mies tämä, kukkulan yli pitäisi olla Keke, mutta sitä ohjaa meille ei näyttää. Tuossa tuo punavalkoinen auto häiritsee kyllä René Arnoldin suunnitelmia ilman muuta tosi pahasti, koska Arnold tietää sen, että Rosberg saavuttaa koko ajan. Ja niin se käy. Siinä on Andrea de Cesaris käsittääkseni tuossa Alfa Romeolla, mutta hyvin pääsee René Arnold hänestä ohitse. Kyllä. Mutta mikä on sitten Keken tilanne? Keke on hienosti takana. Tuntuu siltä, että Keke ottaa nyt koko ajan kiinni Renault-kaksikkoa. Ja Andrea de Cesaris on nyt siellä sitten Keken tähtäimessä. Ja miten tiukka taistelu tästä tullaan käymään sitten Andrea de Cesariksen kesken. Antaako tämä kuumakalle italialainen hänelle tietä? Andrea de Cesaris on kunnostautunut elämänsä aikana. Tämä nuori kuuma 23-vuotias on liekeissä koko ajan, aina kun vedetään visirin ikkuna kiinni ja päästään radalle paahtamaan. Nyt pitäisi Andrea de Cesariksen vilkuilla peileihin ja antaa tiukasti tietä Keke Rosbergille. Tämä on jännittävä taistelu, mutta mitä tapahtuu René Arnoldille? René Arnoldin auto hyytyy. Tämä tietää sitä, että Keke on jo kakkospaikassa. Kyllä. Tiukasti kiinni. Arnold siinä. Kyllä, jotain on nyt on pielessä René Arnoldin autolla. Niin paljon tuo vauhti hidastuu tuossa ihan yhtäkkiä. Siellä menee Prost. Prost tulee tässä näin. Ja mitä tapahtuu siellä? Keke ampautuu Andrea de Cesarikseen melkein kiinni. Joo, ja tunkee hiekalle. Näyttää käsimerkkejä de Cesarikselle, että käsittämättömän tiukka tilanne, koska Keke taistelee nyt voitosta ja italialainen on noin kaukana. Hän on kierroksella jo jäänyt käsittääkseni, joten hänen olisi pitänyt aikoja sitten antaa jo tietä. Mutta Keke tunkee väkisin reunalle, kun tullaan lähtösuoralle ja itse asiassa puskee Andrea Cesariksen siinä tilanteessa ulos ja Keke on toisena. Kyllä. Nyt todella tiiviisti toisena ja tavoittelee. Prost. Ja nyt tuon kukkulan yli pitäisi tulla Keke ja tulee. Hyvältä näyttää. Williams Fordilla pahtaa. 34-vuotias Keijo Keke Rosberg sieltä ja nyt sitten vaan Prostin imuun ja ohittamaan. Hienosti on Keke ajanut. Ei yhtään varikkopysähdystä. On aika kova riski. Ja on vaatinut niin sanotusti siviilirohkeutta juuri tämä sekarengastus. Ja sitten nämä kaikki etusiipiasiat, niin kuin Keke sanoi, että hän ei muista, koska hänen autossaan on tällä kaudella ollut edes etusiipi. Mutta kaikkien niiden vapaiden harjoitusten ja aika-ajon perusteella he tekivät sen ratkaisun, että sillä parannetaan ajo-ominaisuuksia. Ja näin on käynyt. Keke on pysynyt kärkitaistelussa mukana, mutta ei ole helppoa. Siinäkin oli mennä pitkäksi ja leveäksi tuo mutka. Ja näin tulee sitten Keke. Komeasti tuolla Williamsin autolla ja nyt käyvät kierrokset vähiin. Ai kun menee vähän leveäksi ja sieltä menee Arnold. Arnold tulee sieltä sisään. Kyllä. Peli on pelattu ja ranskalaiset ovat varmasti pettyneitä. On se harmillista. 5 kierrosta matkaa maaliin ja homma piti jättää kesken. Mutta nyt mielestäni noita kokonaisia kierroksia maaliin on enää runsaat 3. Kyllä menee Kekekin aivan limiteillä. Kerta kaikkiaan herkullisen näköistä menoa, mutta liukkailla, lumella ja jäällä ajokokemuksensa aikanaan hankkinut suomalaistähti, niin kyllä hän osaa ajaa ja tuoda autoa tiiviisti ja tasatarkkaan. Ja Arnold tulee takaisin. Kyllä, tulee takaisin radalle. Ja tulee muuten siihen vielä kiusaamaan näitä kärkimiehiä. Tallitoverinsa Alain Prostin ja toisen olevan Williams-kuljettajan Keke Rosbergin eteen. Kyllä, mutta hän on jo jäänyt niin monta kierrosta. Ja auto hyytyy täysin. Kyllä. Arnoldin peli on pelattu. Arnoldin auto hyytyy ja näin ollen Prost ja Rosberg käyvät taistelua tämän kilpailun voitosta. Mutta kaveneeko tuo ero? Keke menee aivan limiteillä. Kyllä se koko ajan kapenee vähän. Kyllä se koko ajan kapenee vähän. Nyt olisi kiva saada näitä eroja myöskin ruutuun, mitä ne ovat sekunneissa ja sadasosissa. Siinä he ovat peräkkäin jo tällä hetkellä. Sitten vaan Keke, armotonta rutistusta. Mielenkiintoinen kilpailu tämä on ollut Kekeltä ja hän on tullut voittotaistelun mukaan ja nyt näkee oman mahdollisuutensa. Nyt jos koskaan. Sieltäkö se tulee se suomalainen historian ensimmäinen Formula 1 voitto.
Lähellä siinä ollaan. Kerrotaan kaikkia. Se on harmi paikka, että meille ei tarjota tuohon ja teille hyvät katselijat tuohon ruutuun tarkempaa tietoa siitä, että kuinka monta kierrosta on vielä ajamatta. Mutta kun äsken sanoin, että ainakin 3 kokonaista kierrosta, niin voi olla, että niitä oli 4 vielä jäljellä siinä vaiheessa. Ja Keken kannalta tietysti kiva, jospa niitä olisi vaikka 5 vielä jäljellä, koska Keke selvästi ajaa tällä hetkellä nopeampia kierroksia kuin Alain Prost ja ottaa ranskalaiskuljettaja kiinni joka ikisellä kierroksella. Katsomo huutaa, kannustaa maanmiestään Alain Prostia, mutta suomalainen Hurja tulee sieltä takaa ja kaventaa eroa koko ajan. Joo, ja nyt tietysti voisi kuvitella, kun ollaan Ranskan maaperällä, että kai siellä nyt joku on soittanut Jean-Marie Palestrelle ja sanonut, että pankaa nyt tää kilpailu poikki jo tässä kohtaa, niin saadaan ranskalainen voittaja, koska sen verran villisti sieltä Keke takaa puskee. Nyt ero on jo noin pieni. Harmi paikka, ettei tiedä tarkkaan. Tässä lukee nyt, että ero on tasan 2 sekuntia. Minkä silmäkin kyllä kertoo. Kyllä, mutta kertokaa meille vielä se, että kuinka monta kierrosta on ajamatta. Ja nyt on Kekellä 1 000 000 taalan paikka. Lähtösuoran pään jarrutuksen, mutta vielä on eroa niin paljon, että ei se ohitus tuossa tule. Ei se ohitus tule siinä vielä, mutta se tulee vielä sieltä aivan varmasti. Prost ei pysty pidättelemään suomalaista, joka ajaa nyt elämänsä kilpailua suuressa hurmiossa. Ja siellä näkyy Arnoun auto, toinen Renault Turbo on pois pelistä. Ja tässä menee sitten Keke Roosberg. Tukholmassa syntynyt 6. päivä joulukuuta 48 ja nyt tullaan aivan lähelle ja Keke näkee sen mahdollisuuden. Tuleeko se siinä? Ei vielä. Ei vielä, mutta selvästi näillä syherrellä osuudella niin Keke on nopeampi kuin Alain Prost. Selvästi nopeampi syherrellä osuudella. Ainoastaan tuolla suoralla pystyy Prost jollain lailla pitämään kyydin riittävän kovana, jotta Keke ei pääse lähelle. Mutta täällä syherrellä osuudella katsokaa tätä. Turbo vastaan, vapaasti hengittävää. 1,5 litran turbomoottori. No, ja 3 litran vapaasti hengittävä. Ja nyt se tulee, ei tule vielä. Keke näyttää peileistä, Keke näyttää professorille, että nyt tietää. Täällä on voimaa, täällä on pitävämpi rengas ja ennen kaikkea täällä on suomalaista sisua. Tässä suoralla pystyy vielä Prost antamaan vähän vastusta Kekelle. Se on se turbo. Tuonne, kyllä. Mutta kun päästään tuolle syherrelle osuudelle, niin sitten tilanne on hieman erilainen. Tuleeko se tällä ja kierroksella? Se alkaa heti tästä. Ja se alkaa heti tästä. Nyt Keke iskee. Nyt Keke iskee ensin ulkokautta. Tuossa mennään imutukseen. Ei vieläkään. Mutta sitten tulee se hyvä paikka täällä kohta. Tässä. Uudelleen. Tuolta ja nyt se tulee sisältä. Ai kun on mannaa. Siinä Prost ajautui hetken aikaa vähän aikaa ulos ajolinjalta ja Keke kuittasi välittömästi. Se oli loistava veto. Vaikka sitä on niin monta kertaa muisteltu, niin kiva se on nähdä. Ja Prost yrittää vielä härnätä kaikin keinoin. Frank Williams ja koko laaja esikunta hyppivät riemusta siellä. Keke Roosberg on ottamassa ensimmäisen voiton tällä kaudella. Ja katsokaa mikä ero. Ollaan viimeisellä kierroksella. Saman tien se venähtää. Tosin Prost voi myöskin löysätä tässä tilanteessa. Kukaan ei enää tule takaa. Ja kun hän heti huomasi, että mitään mahdollisuuksia ei ole enää Keken kuittaamiseksi tuossa tilanteessa, niin peli on sitä myöten selvää. Vielä jatkuu ajaminen. Vielä jatkuu. Onko tämä se viimeinen kierros? Ja siellä ovat jo ratamiehet hermostuksissa juoksemassa tuonne radalle. Tarina tietää kertoa, että kilpailun maalituomari oli niin kuin Erkki Mustakari jo tässä vihjaili. 2 kierrosta ennen maaliin tuloa valmiina liputtamaan kilpailu päättyneeksi silloin kun Prost johti. Mutta Williams-tallin päämekanikko Frank Döni, eli tasan kierros aikaisemmin, Frank Döni, Keken kilpailuinsinööri, meni naputtamaan ruutulippumiestä, että Sir, vielä on 2 kierrosta. Pidä lippu sivussa, älä nosta sitä vielä. Ja siinä René Arnoux kävelee pääpainuksissa. Ja nyt todellakin kierretään rataa viimeistä kertaa. Ja Keke Roosberg johtaa kilpailua. On tämä hienoa. Tästä suuresta päivästä. Elokuu 29. päivä 1982. Keke Roosberg ottaa ensimmäisen suomalaisen Formula 1-voiton. Hän on maalissa ja voittajana Sveitsin osakilpailu, joka samalla myöskin on historian viimeisin Sveitsin osakilpailu. Ja samalla Keke Roosbergin
ja suomalaisten formulakuljettajien ensimmäinen Formula 1 osakilpailuvoitto. Sen tekee Keke Rosberg todella hienosti ja tyylikkäästi, hienolla ajolla, taktisesti viisaana, vaikka lähtöhetkeen sisältyy paljon dramaattisia, rohkeita ratkaisuja, kuten muun muassa tuon etusiiven laittaminen, sekarengastus ja niin edelleen. Mutta kaikki nämä olivat viisaita päätöksiä. Ja Keke tulee ja tuli ja ajoi voittajana maaliin ja vieläkin näkyy kuinka on aika lailla kulunut. En tiedä, onko radio mennyt rikki tai eikö ruutulippu heilumista näkynyt, kun vaikuttaa siltä, että Keke ajaa edelleen täysillä. Ja kuitenkin ainakin minun käsitykseni mukaan niin Keke tuli jo maaliin, mutta kyllä vauhti on sen verran kylmää edelleen, että ehkä siellä jollain lailla tuo informaatio, joka meille tuli, oli siinä mielessä väärä, että vasta nyt täyttyy sitten kilpailu. No niinpä on, sieltä tulee Keke maaliin. Kyllä, koska kyllähän aivan Keke olisi tuulettanut sitä jo aikaisemmin. Kyllä. Siellä oli nyt meille tarjottu numerotieto vähän toista, mitä kilpailun radan tapahtumat oli. Ja näin Keke on maalissa voittajana. Kauden 14 MM-osakilpailu. Ja siellä komeat tuuletukset. Ja tämä tietää sitä, että Keke siirtyy M-pisteissä kärkipaikalle. Kyllä. Siellä Keke Rosbergilla on nyt 42 pistettä ja Didier Pironi, joka ei enää tule osallistumaan kauden jäljellä oleviin kilpailuihin, säilyttää edelleen kakkospaikan 39 pisteellä. Alain Prost tuon toisen sijansa ansiosta kasvattaa pistesaudansa 31, on kolmantena. John Watson neljäntenä 30 pisteellä, Niki Lauda viidentenä 30 pisteellä. Ja Elio De Angelis kuudentena 23 pisteellä. Ja todetaan nyt se vielä, että tämä Keken voitto tarkoitti sitä, että tästä tuli tämän kauden Kekestä tuli 10. kuljettaja, joka on yltänyt tällä kaudella 1982 voittoihin. Se oli erittäin hienoa ja todella miehekäs työ. Kilpailun jälkeen Keke kertoi ja sadatteli erityisesti Andrea de Cesariksen idioottimaista ajoa. Ja valitteli juuri sitä, että siinä oli jopa riskit, että hänen mahdollisuutensa voittoon olisivat kariutuneet siihen, että Andrea de Cesaris ei antanut tietä, mutta kaikki päättyy loppujen lopuksi rohkeaan ratkaisuun siinäkin ohitustilanteessa. Keke puski italialaisen ulos ja pääsi jatkamaan puhtaasti omaa ajoaan. Ja siinä näkyy kunniataulukko. 81 kierrosta itse asiassa ajettiin, vaikka alun alkaen ilmoitettiin, että 80 on kilpailumitta. 7,1 sekuntia on Keken ja Prostin välinen ero, ja sinne Parc Fermé-alueelle, suljetulle alueelle, vie Keke autonsa ja nousee varmasti rajusti tuulettaan tämän vuoden 10. voittajana autostansa ulos ja nousee tuonne palkintokorokkeelle. Ja vaikutti siltä, että Patrick Hetsinen juoksi hurjaa vauhtia onnittelemaan Kekeä ja ei mikään ihme. Kyllähän Williamsilla tiedetään se, että kuinka arvokas asia tuo ensimmäinen voitto jokaiselle Formula 1-kuljettajalle on, ja nyt se osui Keken kohdalle. Ja eiköhän kohta päästä kaikki nauttimaan noista hetkistä, kun Keke nousee tuonne korkeammalle korokkeelle. Siinä näkyy tämä taulukko maailmanmestaruuspistetilanteessa, kun 2 osakilpailua on vielä jäljellä. 2 viikon kuluttua Monza ja sitten myöhemmin syyskuun loppupuolella on kauden päätöskilpailu Las Vegasissa, Kaliforniassa, USAssa. Jos katsotaan, että Kekellä on 42 pinnaa, ainoa mies, joka häntä noista voi uhkaa, niin on Alain Prost 31 pisteellä. Siinä on 9 pisteen ero. Ja 10 pisteen päässä sitten John Watson, mikäli oikein tuossa näin. Periaatteessa Kekelle riittää Monzassa 5. sija, niin hän varmistaa maailmanmestaruuden. Siis seuraavassa kilpailussa jo mahdollisuus maailmanmestaruuteen, mutta senhän me voimme tässä varsinaisessa klassikkokilpailussa näinä loppusanoina todeta, että Monzassa se ei vielä onnistunut, mutta katsotaan, onnistuuko se Las Vegasissa. Varikolta ja katsomoista pääsevät nyt katselijat tuonne lähtösuoralle. Mutta sen verran vaikeaa se näyttää olevan noiden aitojen yli kiipeäminen, että niin kuin se on aina kautta aikojen ollut. Kyllä, ja samanlaista hurmiota, mitä olemme vuosien saatossa nähneet tuolla Italian Monzassa, niin ei näköjään tarjota meille täällä Ranskan Dijonin radalla, mutta mitäpä tuosta. Tuskin sillä nyt niin suuri merkitys on, että onko tuossa palkintopallin edessä
100 ihmistä, 1000 ihmistä tai 100 000 ihmistä. Keke Rosbergia lämmittää tieto siitä, että juuri tällä hetkellä Keke Rosberg on maailman paras Formula 1-kuljettaja. Juuri näin. Maailman paras Formula 1-kuljettaja. Johtaa M-pisteissä, ajoi loistavan, vakuuttavan kilpailun ja toi Williams-autonsa ykkösenä ruutulipulle. Se oli kyllä hieno kilpailu, hieno suoritus Kekeltä ja yllätti kyllä monet asiantuntijat. Eletään edelleen turboaikakautta ja hyvin vahvasti sitä. Ja Keke tuo vapaasti hengittävällä Fordilla tuon Williams-autonsa ykkösenä ruutulipulle. Niin kyllä siinä vähän Renaultin puolellakin ja Brabhamin puolella pistettiin porukka polvilleen. Joo, vaikea sanoa mikä siinä vaikutti siihen, että Alain Prost ei pystynyt enää vastustamaan lopussa. Tässä taitaa tulla tuo ratkaiseva ohitus. Alain Prostilla on ilmeisesti renkaat niin loppu. Hän liukuu ulos tuolta sisältä ajolinjalta ja sen hyväksi käyttää Keke tällä lailla. Tarttuuko hyeenä tuohon tilanteeseen nälkäisenä? Ja homma on sillä selvä. Ja lyö Prostin ja se on maukas pala. Ja sitten on se suuri hetki. Suomalainen kuljettaja nousee ensimmäistä kertaa korkeimmalle korokkeelle, palkintokorokkeelle. Näin hän sinne kiipeää. Saa vielä pullollisen vettä ja pääsee sitten huikkaamaan. Keke Rosberg on Sveitsin Grand Prixin, historian viimeisen Sveitsin Grand Prixin, voisiko sanoa jopa ylivoimainen voittaja. Taitavalla hienolla työllä tehty suoritus. Näin Keke on nousemassa ykköspaikalle. Ei nyt ihan vielä, siellä nopeimmat toimittajat ehtivät jo tuossa vaiheessa ottamaan kommentit. Väkeä on paljon, palkintokorokkeella on vielä niin kuin tyhjää. Sinne odotetaan todennäköisesti kakkos- ja kolmospaikan kuljettajia. Nyt voi Keke tämän kilpailun jälkeen sanoa Jackie Stewartille, että ei tarvitse ajaa viiksiä. Vauhti on kovaa ja voittoja tulee. Ja kyllä siinä näkee selvästi Alain Prostin ruumiin kielestä, vartalon kielestä, että ranskalaiskuljettaja harmittaa se, että niin lähelle hän pääsi voittoon, mutta joutui sitten kuitenkin lopussa antautumaan. En tiedä, ehkä siinä oli renkaat loppu sitten Renault-autolta niin totaalisesti, että hän ei pystynyt enää ajamaan sellaisia kierrosaikoja kuin kilpailun alkupuolella. Ja näin ollen Keke pääsi sieltä tuolla sekarengasseoksella sitten yllättämään ja ottamaan todella hienon ja arvokkaan uransa ensimmäisen GP-voiton. Siellä ollaan jo valmiina. 2-3 on jo valmiina tuolla. Siellä on Alain Prost tuossa vasemmalla selin ja sitten sinne odotetaan vielä Niki Laudaa. Niki Lauda sijoittui tässä kilpailussa sitten kolmanneksi. Hän jäi minuutin. Nämä 3 palkintokorokkeen kuljettajaa ajoivat sen 81 kierrosta. Mikäli tuohon ruututietoon nyt on uskomista, tuloksissa myöskin jälkeenpäin julkistetussa tuloksessa puhutaan vain 80 kierroksesta. Vettä juodaan nyt hartaasti, odotetaan, että tuo palkintoseremonia vihdoin käynnistyisi ja nyt sieltä löytyy Niki Lauda. Lämpimät onnittelut tulee sieltä kaksinkertaiselta maailmanmestarilta Niki Laudalta ja Keke Rosberg nousee korkeammalle korokkeelle Ranskan maaperällä Sveitsin Grand Prix voittajana. Keke Rosberg ykkösenä, toisena Alain Prost Ranskasta, kolmantena Itävallan Niki Lauda. Näin tuulettaa suomalainen. Ensimmäistä kertaa korkeimmalla korokkeella Keke Rosberg.